Ahtisaarelle. Kato, kyllä mä tiedän. Aina. Sylvi. Nilla. Missä se Pakistan? Euroopassa. Se on vitsi. Joo, niin varmaan. Tuohon Tanskaan. Eiku siis... Mä tiedän. Eikö täällä ole Ruotsia? Ei se kuulu Ruotsiin, se kuuluu Tanskaan. Mä sanoin. Grönlanti. Niin. Just opettiin Pohjoismaan. No ei vielä. Ei. Mikä rantan kieli? Saan aikoinaan ollut laulukokoelma. Siinä mä en näe, kun saarnaajan kirja varmaan. Sananaskut. Psalmit. Mä olisin laittanut psalmit. Niin varmaan. Kuinka monta sinfonia? 5, 9, 7 tai 14. Mä tulen kyllä. Aika hyvin kuuluu tää kuulutus. Missä urheiluissa 3 eroa yhdessä pelissä? Jääkiekossa. Kai mä tiedän. Mikä on suomalaisten koripallojoukkojen lempinimi? Huuhkajat. Joo. Ai niin joo. Ei totta. Sisi, just se. Miten jatkuu kappale? Oi maamme Suomi synnyin Graham Simpson perheen isän nimi, sitä on Homer Simpson. Tää? Joo. Noin kuin Holmer. Mikä auto on ylin? Ei keliakia. Mä en edes lukenut sitä kysymystä. SR Strochamn. Joo. No. Mä kuulen argonin. Eikö mikä se oli? Mä joo se. Me kesti 1,5 tuntia. 1,5 minuuttia. Ja voitettiin. Siis katsokaa kuinka tyhmä Sinja on. Mä luin tästä, että niin varmaan. Mä luin sitä kaupunki eikä pääkaupunki. Niin varmaan. Siis katsokaa kuinka tyhmä oikeesti kestä sua. Mä luin sitä, että kaupunki ei pääkaupunki. Perse me ei voitettu. Siis mä olin jotain valmiskuvaa niinku tämmöstä meidän voittojuttua. Ja me oltiin niinku toisia, koska meillä kesti kauemmin kuin tuolla persoonana vudulla. Ei mutta toi aikuinen oli kaikista huonoin. Haha. Hyvä, että se oli huonoin, mut siis huonoin, että me oltiin toisia. No mut me pelataan niin kauan, että me voitetaan. Siis on parhautta täällä junassa on, mikä tämä on? Sinä Wiki-yhteys. Jonka Sini otti juuri pois. No mulla on 4G. No mulla ei, kun mulla on taas joku Erko. En mä viitti kattoo. Nyt mä voin kattaa. Minulla on 3G. Mulla on H+. 3G. H+. H+. Onko sit H- ja H-puoli? Ei kun nyt on vaan H. Nyt mulla on 3G. Me ollaan Seinäjoella ja sieltä me ajetaan Kuottaneella, eiks niin Sini? Joo. Siis käytiin tuolla ravintolavaunussa ja astettiin kokista. Ja Sini taas hän sotki tuohon lattialle. Osan noista sen kokiksesta.